Moi, tässä on Danni. Tää on mun toinen käyttäjä. Koketaan voittaa tällä. Me ollaan taas Balloon TPS Battle taas. Mennään areenaan. Nyt mulla on enemmän medaalinsa tai mikä toikin on. Nyt me voidaan mennä hyvempiin. Ei paha, mutta meillä on paljon rahaa. Pananza. Joo, mennä siihen. Koketaan voittaa jotain. Meidän me tehdä jotain. Hehe, mulla enemmän. Kävi. Nää. Hyvä. Kuiseskin. Jaa. Useless. Supermonkey on ihan ok. Laitan tän tähän. Chocono. Tää on hyvä. He. Chocono. Nyt mennään. Saada ekota. Vähän. Joo, helposti. Saada money. Money. Kestää money. Please. Like show. Saada money. Se on mun kaverit siellä. Hehe, miksi toi matkii? Matkia. On sitä parempi. Tuo Monkey Club on hyvä, se tekee kaikkea. Nyt säästä, vei säästä. Hups! Siirrytään toi tonne ja saada ekoa. Tää on pikkusen tylsää. Yritän saada ekoa. No parempi defense kuin se. Nyt siinä on parempi. Tässä on enemmän. Nyt. Yritän saada. No. Mennään acting. Tää on hyvä. 65. Ei saa haittaa, mun Supermonkey on aika ok. Nopeasti. Ei jaksa enää. Miksi tää kestää? No vihdoinkin kestipä. Onneksi noin pääset nyt tosta läpi. Mä pääsen ei hirveesti. Miksi mä puhun äsken hirveen pienellä? Olenko mä tyhmä? Tää oli pienellä välikäsellä. Nyt mä oon tyhmä. Penataan vaan. Toi pärjää. Ei pääse tossa läpi. Mä tiedän, toi ei pääse tossa läpi. Mä tiedän. Ai niin, mä olin Supermonkey.
vitsiä se tekee. Heh. Älä tekemään ekoon. Se on vaan vitsi kaveri. Hyppii trampalla. Money. Tiedä mitä mä teen. Venämään. Pien. No näinkin käy. No, sillä kun well done. Give my money. Kiitti. Tää on aika hyvä jätä. No parempi. Ai. No. Ai. Mä saan edes 500. Se vaan kuolee. Regeren. Ai siinä on paljon rahaa. Sinne puolustuksiin. Noin. Ei nuo pääse tosta. Mittu. Ei jaksa. Eiks kunnolla vaan laita. Vaan heitän tää tänne. Noi pääsen nyt. Ui! Fuck yeah. Nyt noi ei ainakaan pääse läpi. Yritään. Venä. Yritetään voittaa tätä. No, anteeksi kun mä puhun pienellä äänellä. Mä en tiedä miksi se tulee vain jossain. Mä en tiedä miksi. Raha. No. Okei. I need some money. I need some money. I need some money. I need some money. Mä oon kamot protection. 500 edes. Ei. Vihdoinkin me jaksa. Laita se vaikka tuon viereen. Ei. Terrokorro riittämällä. Oi. Nyt tuohon. Double shot. Ei pääse läpi. Heh. Ehkä tehdä näin. Tehdäpäs näin. Miksi tuo tulee?
en hyväksy sitä, kun se tulee. Vitsi mun kaveri huutaa hirveästi siellä. Sel. Mä laitan mieluummin ice. Oi niin. Näin. Ei kuusis. Noin. Noin päästä tossa taisi. Hori. Mitä? Eikö nuo tuhottu? Pääsen läpi, please. Minä en jaksa pelata. Tästä minä on. Ehkä tää kestää hirveästi kauan. Ehkä mä lopetan täällä, tiedän. Tässä ehkä tulee 2 osaa. Vai 3, en mä tiedä. Mulla ei oo tilaa kuvaa hirveästi. Miksi tämä kestää so long? Se on käsi. Tuolla tois paikka, mä en laita. Mä venän. Oh my god, so lag. Anteeksi tässä lagista. Häh? Please. More. I need some more money. Miksi tämä kestää? Temple of the Monkey God. Katsotaan. Pikkasen vielä. Oh my god. Jos mun toika. Bum bum jangala do it. Fuck yeah. Bum bum. Nyt mä keskityn näin. Säästetään tohon vaikka 2001. Meillä oli vaikka Temple. No, what to first? Shoot the wrong. Mä lopetan videon tähän. Kiitti kun katsoitte, jos te katsotte vaan. Muistakaa tilatkaa mun kanavaa. Moro!